No moro. Taas tämmönen video. Eli ihan siihen opintojen alkuun tämmönen homma, että tässä on mulla tämmönen virtapiiri ja 3 kappaletta lamppuja. Ja tämän kytkennän nimi on rinnankytkentä tuossa. Eli rinnankytkennässä on semmonen idea, että nyt nämä lamput tässä, kun mulla on lamppu 1, lamppu 2, lamppu 3, niin se liitin, mikä on tässä, niin toi tossa, niin se on yhteydessä täältä kautta tähän lamppuun, sama liittimeen, sekä sitten vielä tähän 3, eli näin täällä. Ja sitten siitä lähtee näin, että täällä on mulla jännitelähde, ja siitä menee näin kytkimelle, joka tässä kohtaa vielä on auki, niin siitä menee tohon. Eli tässä kohtaa täällä on tämä plus-napa, mikä tässä on, niin se vaikuttaa tossa kohtaa tonne, tänne sekä tänne. No sitten täällä toisella puolella nämä toiset liittimet täällä, eli toi, toi ja toi, niin ne kaikki menee täältä tohon kohtaan, täältä menee siihen tuolla, ja sitten tästä tulee sitten johto, mikä menee tänne, tonne ja tänne, tähän miinuspuolelle, eli periaatteessa tämä miinusnapa, mikä tässä on, se vaikuttaa ihan samalla tavalla täällä tämän kohdan kautta näihin kaikkiin tuolla. Ja voidaan pistää tästä sitten niin toi simulointi tässä käyntiin ja pistää tuossa sitten virtapiiristä kiinni. Nyt tällä hetkellä tämä virtapiiri on avoin, kun tämä on tässä auki, jos sen pistää kiinni näin, niin nyt tämä virtapiiri on suljettu, ja virta, mikä tästä nyt lähtee, jännitelähteestä, niin se menee tänne kytkimen kautta, kun se päästään nyt läpi, se jakaantuu tonne, sekä tänne, sekä tänne. Ja semmoinen idea tässä on nyt myöskin rinnankytkennässä, että tämä lamppu, mikä tässä on, se on 5-volttinen, tässäkin 5 volttia ja 5 volttia, koska se jännitelähde, mikä mulla täällä on, niin se on myös 5 volttia. Eli jos tässä nyt sitten jännite täällä suurentaa tai pienentää, se vaikuttaa näihin kaikkiin 3 lamppuun täällä. Eli tästä pääsee plusnavasta menevän näin, se vaikuttaa tonne, tonne, tänne. Sitten täällä miinusnapa menee täältä, tonne ja sitten tänne. Tämä on rinnankytkentä.